Joo. Älä viitti. Ihan totta. Toi oli kyllä hieno kuulla. Kuule, mä lopettelen. No niin, hei hei. Päivää. Päivää. Te tulitte sen ilmoituksen perusteella. Juu, kyllä. Kyllä. No, onkos teillä kokemusta laukomisesta? Kyllä vaan. Ihan teoreettista ja käytännöllistä myöskin. Minulla on täällä muun muassa tällaiset suositukset ja työtodistus. Herra Jumala, teillä kuulinne kiiltää. No, kyllä niitä on jynssättykin. Upseeri Riku Kierre. Koska te olette viimeksi laukonut? Leirillä viimeksi tuossa pari viikkoa sitten, mutta kyllä mä olen pitänyt liikkuvia takana koko aika. Sen jälkeen. Niin, että taito on tallella. Eiköpähän. Kauanko teillä kestää saada koro pystyyn? Jaa, se taas puolestaan riippuu aika pitkälti apujoukoista, että paljonko on porukkaa lavettia kiskomassa. No, milläs te huollatte piippunne? Työnnän rihlan sisään ja katson, että kierteet näkyvät ja tukki on kovana. Minkälainen ampuma-asento on mieleenne? Kaikki kelpaa. Seisten polvelta ja nyt maaten. Anteeksi. Antaa vetää! Anteeksi!